Hei taas! Tämä video on kolmas osa monikon genetiivivideoista. Nyt katsomme, miten erilaiset pronominit toimivat monikon genetiivissä. Jos et ole katsonut monikon genetiivi osa 1 ja osa 2 videoita, katso ne ensin. Sen jälkeen katso tämä video. Tällä videolla on tosi paljon pientä asiaa, joka on ehkä vaikea muistaa. On hyvä idea katsoa video myöhemmin uudestaan, jotta muistat asiat paremmin. Okei, aloitetaan. Aloitetaan persoonapronomineista. Loogisesti vain monikon persoonamuodoilla voi olla monikon genetiivi. Persoonapronominien monikon genetiivit näet tässä. Mennään heti eteenpäin ja katsotaan muutama esimerkki. Me tiedämme, että monikon genetiiviä käytetään samalla tavalla kuin yksikön genetiiviä. Esimerkiksi nesessiivilause, meidän täytyy käydä kaupassa. Omistaminen, onko tuo takki teidän? Muista, että tässä muoto teidän on kohtelias muoto. On yksi takki ja yksi ihminen. Lopuksi monikon genetiiviä käytetään postpositioissa. Esimerkiksi tässä asuvat Virtaset. Heidän vieressä asuvat Lahtiset. Katsotaan seuraavaksi, miten demonstratiivipronominit toimivat. Suomen kielen demonstratiivipronominit ovat yksikön perusmuodossa tämä, tuo ja se. Monikon perusmuodot ovat nämä, nuo ja ne. Demonstratiivipronominien monikon genetiivit ovat näiden, noiden ja niiden. Katsotaan seuraavaksi esimerkkejä, niin ymmärrämme paremmin, miten pronominit oikeasti toimivat. Tässä kuvassa on talo, ja talossa on monta ikkunaa, ja ne täytyy pestä. Jos annamme ohjeen toiselle ihmiselle, voimme sanoa imperatiivissa, pese ensin nämä ikkunat. Käytämme pronominia nämä, koska ikkunat ovat sen ihmisen vieressä, joka puhuu. Usein myös ihmisen käsi on auki, kun hän sanoo tämä tai nämä. Jos näemme ikkunat, mutta ne eivät ole meidän vieressämme, voimme osoittaa sormella ja sanoa tuo tai nuo. Kun tiedämme tämän asian, voimme tehdä uuden ohjeen. Näiden ikkunoiden jälkeen voit pestä nuo ikkunat. Tietysti sama toimii
myös toisinpäin. Voimme sanoa, noiden ikkunoiden jälkeen voit pestä nämä ikkunat. Katsotaan seuraavaksi esimerkki, kuinka pronomini ne toimii monikon genetiivissä. Suomessa elää paljon muuttolintuja. Se tarkoittaa, että ne asuvat Suomessa keväällä, kesällä ja syksyllä. Talvella niiden täytyy muuttaa etelään, esimerkiksi Eurooppaan ja Afrikkaan. Eli koska viimeinen lause on nesessiivilause, meidän täytyy käyttää monikon genetiiviä. Katsotaan vielä esimerkkejä siitä, milloin tarvitset monikon genetiiviä. Tämä on vanha asia, mutta on hyvä katsoa asia uudestaan niin, että käytämme demonstratiivipronomineja. Ensimmäinen tilanne on omistaminen. Esimerkiksi noiden opiskelijoiden kirjat ovat kotona. Toinen tilanne on postpositio. Esimerkiksi tässä ovat appelsiinit ja niiden vieressä ovat omenat. Kolmas tilanne on pitää, täytyy, on pakko, eli nesessiivilause. Esimerkiksi näiden autojen täytyy siirtyä toiselle parkkipaikalle. Neljäs tilanne on helppo lause. Esimerkiksi metsässä asuu lintuja. Talvella niiden on vaikea löytää ruokaa. Viides tilanne on ennen minen sanaa, eli näiden sienien syöminen on vaarallista. Tähän loppuu monikon genetiivi-videoiden sarja. Toivottavasti olet oppinut paljon. Muista kirjoittaa minulle kommentti, mitä pidit videosta, ja kysy myös kysymyksiä. Heippa!